No niin, morjesta, morjesta. Tervetuloa kanavalle. Hei, tänään pieni yhdistetty kokkaus- ja syöntivideo. Eli 1, 5, 10, 15. Arvatkaa mitä 15. Kananmunaa. Munakas. Ja sitten reilu paketti, yksi kokonainen ja sitten noi jämät, mitä oli. Mä tein jo rakkaalle vaimolle tossa yhden pienen munakkaan kahdella munalla. Niin se tulee ihan kylläiseksi varmaan täyteen siitä, eikä varmaan jaksakaan pikkusen pekonia. Ja sitten mozzarellaa. Tää on 175 grammaa tästä otettu tuohon vaimon munakkaaseen muutama hyppysen. Ja sitten tietysti voita paistamiseen. Mut joo. Aloitetaan sillä, että ruvetaan pieksämään noita munia kuppiin. Ei omia, vaan näitä kananmunia. Maustetaan vähän tuota. Pikkusen pippuria. Meripaus suolaa. Ja sitten salainen maustesosi. Vähän habanero muusta. Habanero murskaa sinne, no. Katsokko hyvä koosti. Vähän jää kiinni tuohon viskilään. Pekonitkin alkaa kohta olemaan. Ei näin tarvitse hirveän rapsakoita silleen tehdä.
Kohta lisätään juustoa siihen. Tästähän taitaa tullakin semmoinen haltsapuri. Noin, sinne meni. Cheese. Oi, että tulee hyvää. Mut joo, siinä antaa vähän aikaa jäähtyä ja tekeytyä. Ja ruvetaan kohta syömään. No niin, morjesta. Ja tervetuloa kanavalle. Laitan tuon tuollaisen toisen kameran varuiksi. Niin, tossa on 15 munan munakas nyt sitten. Ja siinä on reilu paketti, 1,5 pakettia pekoneja. Ja sitten on, oliko se nyt 175 grammaa se pussi mozzarellalla. Tällainen Rainbow mozzarella, 175 grammaa. Siitä on parikymppisellistä otettiin siihen vaimon munakkaaseen. Tänään meidän perheessä on munapäivä. Joo. Proteiini löytyy ihan suhtko paljon. En kehtaa sanoa miten paljon. Ja paino tällä setillä on semmoinen 1200 grammaa. Vähän ehkä reilu. Ja ruokajuomana tällä kertaa tämmöistä trooppista juomaa. Ai niin, ja laitohan mä mausteeksi sinne vähän suolaa ja pippuria ja habanero rouhetta, kuten valmistusvideolta tietysti näkyi. Mulla on, ei ole haarukka ja veitsi, vaan mulla on lusikka ja haarukka. Luha. Tietää. Ja tietysti ketsuppia. No joo, en nyt sen kummemmin aikaa ota itelle, laitan ton timerin tuohon päälle, näkyy suunnilleen, että paljon menee, näähän mä tuossa kamerastakin paljon menee noin, mutta tää on tämmönen. Onks tää, tää on varmaan vielä kuumaakin, en mä nyt mitään kilpasyöntiä nyt tän kanssa, mä haluan vähän niinku vaan syödä. On tässä aika paljon, nimittäin nyt kananmuna on aika tuhtia. Mä tosta aivan päälle ja aloittain syömään. Ei ihan pysty niinku vetämäänkään niinku piirasta. Tän takia mulla on jotain lusikka, kun mä saan vähän tuettua. Onhan se kuumaa. Se on verran kuumaa. Ja tuhtia. Tiukka on. Mä käytin vielä uunissa ylälämmön, että tuo pinta vähän kuivattaa, kun se on tosi vetinen. Kauko! Ei tuu mitään puhumista, kun on niin kuumaa. Ei tarpeeksi kun ottaa, niin se jäähtyy, niin sitten se jäähtyy liikaa. Mikä ei ole hyvä. Tää vähän hankalaa syödä, kun se on liian kuumaa. Hmm.
Maku on kyllä hyvä. Vähän on kokkoa, niin. Mutta ei liikaa, eikä silleen niinku överistä. En tainnut pitäisi määrällisesti mikään kauhea olla. Mutta kuten sanottu, kananmuna on aika tiukka. Varsinkin lämpimään paistettua. Eli 1,5 pakettia pekonia. Onneksi tää oli jääkaapissa, että on kylmä. Viilentää nopeasti. Heitellään vähän pienempiä piittejä, niin se sulas nopeammin. Tää meni ihan kokkeliksi. Kona hukkeli. Tuntuu, että räkä tuli näistä. Tehän sen näette, tuliko vaiko ei. Reunat ei ole enää kovin kuumia. Pohjasta tuli tommonen ihan rapsakka. Sen verran on tuota chiliä, että kun vetää henkeä, sitä rupeaa yskittää.
Tää on kyllä hyvä, mä tykkään tästä. Ja pitää vaan olla tosi kylmä. Jokuhan tämän vetää kohta aikaa vastaan, mutta ei se mitään. Siitä vaan. Mä ajattelin kokeilla, kun tää oli itse asiassa vaimo ehdottoman haaste. Se vetäisi 15 kananmunaa sen munalle. Mutta ok, vois olla ihan sopiva. Semmoinen sunnuntai mettohaaste. Mä näin tän tossa pannun. Mä ajattelin, että ei jumala, että miten paljon syömistä. Ja kananmunaa vielä. Täytyy tehdä se hessepynnösen välissä sit marinin aamupalaa. Se pitää vetää niinku aikaa vasta ja alle 10 minuuttia. Tää vähän habaneroa näkyy. Ja maistuu. Mulla oli äsken näytä. Nyt ei oo kyllä enää. Vähän vakuväsymystä. Sananmunas tulee oikein. En laittanut vielä tuolla ketsuppiakaan. Ei tullut niin paha. Mulla oli tuo ketsuppi sitä varalta tossa, että sulla alkaa tökkiä makuväsyt tänne. Tääkin on kyllä aika hyvä. Siihen. Hei. Eihän mitään.
melkein 12 minuuttia. No, sepä olikin vaan semmoinen harjoittelu. Makeutettu hedelmäsokeri. Mä oon tossakin kaloreita, kun tässä on 30 kaloreita ja 250 puolitoista litraa. Joo, 1,2 vähän reilu tuosta ja puolitoista litraa tuota lähemmäs 3 kilon nyt setti. Kyllä sitä pitää varmaan juo vettä vielä, että tulee. Tulee tuota vähän venytystä. Ilmaa tuntuu olevan. Toi hiilihapollista. Ah, 0,8 litraa lisää. All right. Ei siinä tänään sen kummempaa. Mukavaa. Alkavaa viikkoa kaikille. Me nähdään taas keskiviikkona jonkun pienen parissa. Ei muuta kuin morjens.